stream folder. Yep. But it's kinda too late to send it. What's the password? Random. It already started. No, it's not. Rory changes it like 5 minutes before the race. Oh, but then I didn't catch it. Yeah, I missed the race by a minute. Well, when I go race in War Thunder, there's a Mad Max event. What the fuck? Yes. When I go try. It's about driving with boss farks around the desert and shooting people. What the fuck? High speed driving. It's fun because I cannot play it properly. I wasn't actually lying. Yes, I never lie. Except when I am correct. But I want to hide it. Porcupine vai voar. Täältä tällä joku... No en tiedä mikä tämä on. Vaikuttaa tutulta, mutta ei kuitenkaan tutulta tämä. Mikä mulla nyt on? Tämä kuulla pitää. Tää on liian kovaa tää auto. Tää on ollut siisti armonikas. Mm-hmm. Mad Max. Ja mä saan vissiin lootattua tässä. Tai niinku siis grinda. Eri radio vittua. Mm-hmm. Näkyykö vihuja? Mä koitan vähän kattoo justiin. Take that.
Ei, vihu. Ei, kun onko se oma? Aika paljon omia tässä pyörii. Pitäis mennä tonne zoneelle, mutta kun se on toisella puolella. Miks on makempii tossa? Nyt pitää kaasuttaa, pakko päästä sinne zoneelle. On a highway to hell. Siisti luisu. Pääsinkö? Tietenkin täällä on joku kytiksellä ihan kohta. Tässä voisi olla muuten. Tässä on ne laatikoita taas. Ei täällä ole